Hyvää päivää, ystävät, toverit ja kadunkulkijat. Olen Yrjö Hakanen, Helsingin kaupunginvaltuutettu, SKP ja Helsinki-listojen edustaja. Mä haluaisin oikeastaan nostaa esille ensiksi sen kysymyksen, että mikä tässä nyt on oikein tapahtumassa meille. Ja minusta kysymys ei ole vain siitä, että Sipilän hallitus jatkaa jo aikaisemmin toteutettua epäoikeudenmukaista, epäsosiaalista politiikkaa, vaan me ollaan todellakin erittäin ison uudenlaisen oikeistolaisen vyörytyksen edessä. Ensinnäkin hallitus on jo tähän mennessä sopinut tekevänsä reilusti yli 2 miljardin euron leikkaukset, jotka kohdistuvat pääasiassa lapsiperheisiin, työttömiin, opiskelijoihin, eläkeläisiin ja muihin heikommassa asemassa oleviin. Näiden leikkausten lisäksi hallitus on sopinut, että kuntien tehtäviä karsitaan ainakin 1 miljardilla eurolla. Sekin kohdistuu ensisijassa heikommassa asemassa oleviin ja lapsiperheisiin, eläkeläisiin, työttömiin, pienipalkkaisiin, naisvaltaisten alojen työntekijöihin. Näillä toimenpiteillä on selvä luokkaluonne. Niillä pyritään helpottamaan sitä, että hallitus voi samaan aikaan jakaa suuryrityksille ja pääoman omistajille lisää verohelpotuksia. Viimeksi eilen lähes 1 miljardin euron edestä luvattiin työnantajamaksujen alennuksia. Ja toinen selvä sosiaalinen tavoite näillä leikkauksilla on siirtää ihmisten peruspalvelut entistä enemmän kaupallisen markkinatoiminnan ja saalistuksen kohteeksi. Tärkeää! Toinen uusi asia, joka minusta Sipilän hallituksen ensi kuukausien toiminnasta ja erityisesti eilisestä nyt näkyy selvästi, on se, että meillä on työnantajien, suurtyönantajien EK:n hallitus. Meillä on hallitus, joka määrätietoisesti ja avoimesti haluaa alentaa, leikata palkkoja, jotta yritysten voitot kasvavat. Ei tällä tavalla ole koskaan saatu aikaan mitään talouden yleistä nousua, että on työntekijöiltä leikattu, että on työpaikkoja leikattu. Tällä ei sitä kuvitellakaan tehtävän, vaan tällä tavoitellaan yritysten voittojen kasvattamista. Ja kolmas, mikä tässä on erittäin vakava asia, on se, että meitä aletaan hallita entistä enemmän pakolla. Se on täällä hallituksen työehtosopimuksiin liittyvää pakkolainsäädäntöä, jolla pyritään ajamaan läpi se, mitä työntekijät ja AY-liike on tähän asti onnistuneet vastustamaan. Se on pakkoa, jolla kuntien ja tulevien sote-alueiden palvelujen rahoitus sidotaan valtiovarainministeriön määräämiin budjettiraameihin, sitoviin raameihin, joita ei tehdä palvelujen tarpeiden mukaan, vaan tämän talouspolitiikan pakkojen mukaan. Ja se on Euroopan unionin kautta tulevaa pakkolainsäädäntöä. Talouskuria, leikkauspolitiikan pakottamista jäsenvaltioille. Ja suuruusluokkahan ei ole mikään pieni. Ainakin itse muistan
että hätkähdin silloin, kun Kreikasta tulivat ensimmäiset tiedot, että työntekijöiden palkkoja leikataan 25-30%, että eläkkeitä leikataan 30-40%. Mitä meillä nyt on tapahtumassa? Meillä leikataan työntekijöiden palkkoja 15-20%, joillakin jopa yli 20%. Niillä ratkaisuilla, joita eilen hallitus ilmoitti ajavansa pakolla läpi. Ja meillä leikataan pieneläkeläisten toimeentuloa 15-20%, jopa yli 20%. Tätä vastaan todella tarvitaan joukkovoimaa, tarvitaan ammattiyhdistysliikkeeltä tuomitsevien kannanottojen lisäksi tekoja. Kannatan täällä aiemmissa puheenvuoroissa esille nostettua aloitetta siitä, että kootaan AY-liikkeen voimat, ryhdytään valmistautumaan yleislakkoon, mutta jo ennen yleislakkoa me voidaan tehdä tällaisia mielenosoituksia. Me voidaan esimerkiksi Helsingissä jatkaa paikallisesti, kun 7. päivä lokakuuta kokoomuslainen kaupunginjohtaja on sitten tuomassa nämä valtion linjaukset leikkausohjelmana Helsingin kaupungin budjettiesityksenä käsittelyyn. Silloin tai heti sen jälkeen olisi hyvä järjestää myös Helsingin budjettiin kohdistuvaa joukkotoimintaa. Kaiken kaikkiaan hyvä, että joukkovoima on täällä ja tekee näkyväksi sen, että leikkauspolitiikka ei todellakaan ole vain numeroita, vaan kohdistuu ihmisiin. Ja samalla kun tässä on nämä häkit ja esimerkit siitä, keihin leikkauspolitiikka kohdistuu, niin tämähän on esimerkki myös siitä, keistä joukkovoima, vastarinta, muutosliike voi kasvaa ja koostua. Kiitos.